Terve vaan kaikille. Terve. Nyt puhutaan suomea. Ei puhu englantia ja thaita. Ei. Pitäisikö minun kysyä sinulta joku kysymys? Helppo kysymys. No niin. Ei vaikea. Ja ei puhu nopea. Ei nopeasti. Sano ensin viikonpäivät. Viikonpäivät. Joo. Maanantai ja maanantaina. Maanantai. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantaina. Perjantai, lauantai ja sunnuntai. Kyllä. Hyvä. Mitä muuta? Mites? Sano seuraavaksi. Sano kuukaudet. Kuukaudet. Joo. Minä en muista. Muista kai. Tammikuu, helmikuu, maaliskuu, toukokuu. Ei. Huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, ilokuu ja syyskuu. Joo. 10 minä en tiedä. Ilokuu. Ei. Lokakuu. Joo. Lokakuu. Marraskuu ja joulukuu. No niin, hyvä. Hyvä muistaa. Mitäs vielä sitten? Ei vaikea. Ei. Mikä on sinun lempiruoka? No, minun lempiruoka. Niin. Grilli. Grilliruoka vai? Ei. Vai mikä? Grilli. Barbecue. Thai barbecue. Grilli. Niin se on, minä en tiedä mikä suomalainen nimi, mutta muukata. Joo. Muukata. Ja papaja-salatti. Joo. Hyvä. Voi syödä joka päivä. Tulinen papajasalaatti. Joo. Sinä tykkään. Tykkää. Kyllä. Sinä... ei. Mites? Pieneret. Mitä? Pieret. Nyt ei piere. Tykkäänkö pieret? Tykkääkö sinä Mika Piere? Ei. Tykkää. Tosi haisee. Joo. Vähän. Ilme joka päivä. Tykkääkö sinä talvesta, kun on kylmä? Ei. Jaa. Vähän. Ei paljon. Kesällä. Kesä parempi vai? Joo. Kuuma. Joo. Tykkääkö sinä auringosta? Joo on. Mutta nyt ei ole aurinkopaista. Ei. Sataa lunta. Nyt sataa lunta. Mitä tykkääkö sinä suomalaisesta saunasta? Joo. Jostain. Mikäs jostain? Jostain. Something. Mikä sometime? Joskus. Mutta kuuma. Saunasta. Saunassa. Saunassa. Saunassa on kuuma. Saunassa on. Onko kuuma? On kuuma. On kuuma, joo. Sinä tykkään kylmä. Ilma. Ei, Miika ei tykkää yhteen kylmä. Miksi? Ei. Hyvä Sattuu ilma. joka paikkaan, kun on kylmä. Sattuu. Joka lihas ja nivel sattuu, kun on kylmä. Ei, batteri melkein loppu, kamera. Joo, on. Ei se mitään. Mihin aikaan sinä herät huomenna? Eikä 6:30. Joo. Kyllä. Mihin aikaan koulu loppuu? 1:30. 2. 1:30. Joo. Ko oikein? Joo, oikein. Kyllä. Päivällä. Joo, iltapäivällä. 1:30 iltapäivällä. Ei päivä. Ei. Päivä on day. No voi sanoa päivällä. Joo. Kyllä. Oliko testi vaikea, kun oli koulussa oli testi? Oliko se vaikea? Vai menikö hyvin? Ennen perjantaina. Niin. On vai... No aikaisemmin.
Ei perjantaina aikaisemmin. Ei Oli iso vaikea. testi. Ei vaikea. Jaa. Helppo. Mutta minä en tiedä. Helppo, mutta ei tiedä. Joo. Ja perjantaina testi se on vaikea. Pieni testi oli vaikea. Joo. Jaa. Ei verbityyppi, minä en tykkää. Mikä oli verbityyppi? Verbityyppi 1, verbityyppi 2, 4, 3, 4, 5. Oho, vaikea. Joo. Minä en muista. Monta pistettä sinä sait? Häh? Monta pistettä sinä sait testistä? How many again? Mm. Puhutaan. Puhutaan. No puhuu. Puhutaan vai puhu? Puhuu. Puhu ja kaksi. Yksi. Ja hyvä vaan, mutta ei tosi hyvä. Niin, se oli ihan Joo. siinä keskitaso. Joo. No niin, Mutta se on kirjoita ja kuuntele ja ymmärrä, minä en vähän. Jaa. Puhu. Sitä pitää sitten harjoitella vähän lisää kirjoittaa. Joo. Puhu paljon suomea tänään. Joo. Niin, kyllä sinä osaat puhua jo, kun puhuu hitaasti. Mutta ei Sinä nopea. olet vähän ujo vielä puhumaan. Ujo. Mikä on ujo? Ai. Minä ai. Vähän puhumaan suomea Joo. normaalisti. Sinun pitää, kun menee vielä kauppaan, niin sinun pitää kaupassakin vähän yrittää puhua joskus. Minä en tykkää puhua. Niin, kun sinä ujo vielä. Joo. Minä pelkään, koska puhu ei oikein. Ei sitä tarvitse miettiä. Joo. Sama sinua. Ja kun minä puhun taita. Joo. No joo. En minä enää ole niin ujo. Ennen enemmän. Okei. Puhu paljon suomea tänään. Oli ihan kiva. Oliko kiva? Joo. Hei, Moikka! hei hei.